19. päivä elokuuta ja haastattelun vuorossa on Erkki Karjalainen, tämä Reach-mies Vaasasta, Helsingistä ja Espanjasta. No niin, lähdetään siitä sitten suoraan liikkeelle. Kerro nämä syntymäaika ja kotijutut nyt ekaksi. No 11.01.30 ja henkilötunnus 0818. Ja sitten Helsinki on syntymäpaikka. Vanhemmat, isä oli muusikko Erkki ja Sibelius-akatemian sen aikaisia konservatorion oppilaita, aivan kuin äitikin. Ippa Laiha, molemmat oli pianisteja. Sisarukset, vanhemmat eros, että äidin puolelta on yksi sisarpuoli ja isän puolelta on sitten kaksi velipuolta ja kaksi sisarpuolta. Sitten jos tästä musiikkikytkennöstä noin sukuun, niin näistä veljeksistä ja sisaruksista ei tullut oikeastaan kukaan lähtenyt musiikin alalle, mutta isän kotona oli kaikki soitti, paitsi nuorin veli. Ja hän oli taas sitten isän isä. Se on ollut jo Pohjanmaan rykmentti vai Pohjanmaan jääkärrykmentti, jonkun baritonin soittaja ja sellisti. Ne soitti vielä sodan jälkeenkin. Ja sen mukaan isä soitti sitten kotiorkesterissa kuulemma pianoa ja sitten sisko soitti urkuharmonia, toinen sisko soitti viulua ja isän isä siis selloa ja isän veli selloa. Ja velihän oli sitten ammattimuusikko näki ja radiopuolella, teknillisellä puolella. Ja mikä hänen etunimensä? Eino Karjalainen. Ja sitten yhden veljen tytär, hän soittaa tällä hetkelläkin kai Esa Petmanin teatteriorkesterissa Turussa. Aha. Ja toinen on Joensuussa musiikin opettajaksi syntymässä justiin. Ja omat pojat on sitten, ne on kaikki harrastanut musiikkia, mutta ei ammatikseen. Oletko tyytyväinen siihen ratkaisuun vai olisitko toivonut ammattilaisia? No, en mä voi sanoa, että mä toivon. Se oli niin kuin omalta kohdaltanikin, niin isähän sanoi, että ei ammattimuusikoksi. Ja sitten mä suoritin asepalveluksen soittokunnassa, panssaripataljonan soittokunnassa, missä muun muassa Jussi Aalto ja Peltola Empuli oltiin yhtä aikaa siellä. Ja mulle tarjottiin silloin kyllä Sibelius-akatemian sotilaskapellimestarin koulutusta ja ilmaiseksihan se olisi ollut ja sitten olisi ollut leipä valmiina siinä sen jälkeen. Mutta kun mä muistin, että mitä isä sanoi, että ei ammattimuusikoksi, niin ja kun mä siviiliin pääsin ja sanoin, että isä sanoi, että no en mä nyt tuota tarkoittanut, että jos sä valmiin ammatin olisit saanut sen. Niin. No, kyllä kai sitä jokainen löytää sen oman paikkansa, että ja niinhän ne on pojatkin löytänyt, ettei sinne ilman musiikkiakin. Mutta nythän se on heillä, nuorimmaisella varsinkin, niin se oli mukana mulla tässä, kun oli tämä Juuret Suomessa, niin pianossa ja hyvinhän se pärjäsi näistä normaali. Joo, asuuko ne täällä Suomessa? Joo, Suomessa. Joo. Niin tässä on sanottava, että Erkki Karjalainen asuu
valtaosan vuotta Espanjassa. Koska sä muutit sinne? 27. syyskuun 4. päivä. Just. Me palaamme tähän Espanja-asiaan sitten vähän myöhemmin. Miten kotona suhtauduttiin jatsiin, kun se oli näin läpimusikaalista porukkaa? Niin... Ei sitä, meillä ei koskaan sillä lailla vanhempien puolelta. Isä ja äiti, mä muistan niin hyvin, kun ne sanoi, että se on niin yksinkertaista se soittaminen, että kyllä sitä täytyy osata. Sitä niin kuin ajattelen nyt sitä aikaa, että kun Schieringikin oli, niin jokainen koitti jäljitellä sitä blokkoon soittoa, niin kyllähän siinä pianossa vähän muutenkin tarvitsee osata kuin muutaman soinnun mukaisesti blokkia. Että ei ne koskaan suhtautunut sillä lailla, mutta jats-käsitteenä oli vähän sen melkein sama kuin mitä vanhassa tietosanakirjassa, että se oli semmoisella hälysoittimella säästettyä. Niin. Neekerimusiikki. Just joo, niin kuin se oli 20-luvulla. Niin, kun... joo, että... Lärmjatsi. Se ensimmäinen, mitä minä äiti vaan kertoi siitä, että kyllä hän jatsin, että jats laulaa ja hän kuunteli ensimmäisen äänielokuvan, niin mä oon kuulemma ollut äidin kohdussa silloin, kun hän kuunteli Sonny Boyta elokuvateatterissa. Niin, se oli 1929, joo. Tuli Suomeen. No, minkä ikäisenä sä aloitit ja kerros vähän niistä alkuvaiheista ja instrumenteista ja semmoisesta? No, isä kun oli muusikko ammattina, niin me muutimme Helsingistä Hankoon. Se oli jotakin 32 syksyllä. Ja hän tuli niin kuin kunnalliseen virkaan, että hoitamaan koko Hangon musiikkielämää siinä. Ja pianonsoitto pistettiin mulle niin kuin kotiläksyksi 6-vuotiaana. Ja siinä äiti oli päälle päsmärinä ja isä sitten kuulusteli. Mutta 37 me muutettiin Hangosta Vaasaan ja se jatkui se, mutta sitten kun aina oli kaverit kinoamassa urheilukentällä ja mun tarvitsivat jalkapallojoukkuessa yhden, niin mä jouduin. Siitä tuli sitten semmoinen riesä, että mä lopetin, tai en, se oli niin kuin talvisodan kynnyksellä, että se jäi sitten, ja siinähän oli ne sota-ajat sitten. Siis piano jäi siinä vaiheessa? Piano jäi ja koko soittaminen. No niin. Ja se jäi vuoteen 43 suunnilleen. Oli kun semmoinen Erkki Lassila-niminen soittaa vieläkin Tampereella. Tietääkseni on Tampereella vieläkin ja on ollut aina aika aktiivisesti mukana. Sano Mansika Eskille, että tuossa olisi klarinetti suoskuntaan, että siellä pääsisit harjoittelemaan. No, Eskille oli siihen, että en mä viitti. Niin. Sitten se kysyi multa, että viittinkö mä? Ja mä sanoin, että kyllä mä viitti. Ja siitä alkoi ja sitten mä sain suoskunnan klarinetin. Ja... No, tämä hyvä, että tämä tuli esille, tämä täydentää Eskilin kertomusta. Hän ei muistanut juuri tätä yksityiskohtaa, että teidän tieto on ollut näinkin yksissä sitten. Kyllä me soiteltiinkin sitten siitä eteenpäin, kun oltiin samassa koulussa Vaasan Lyseossa, niin, ja samalla kadulla asuttiin Eskelin kanssa. Niin, niin käytiin toistemme luona aina. Ja siinä sivussa rupesi sitten enemmän, kun me ruvettiin seuraamaan, että tiedätkö, jatsista sitä ja jatsista tätä. Just joo. Joo, se. Niin mihinkäs me päästiin. Niin sitten oli niistä instrumenttihankinnoista, sulta jäi niin kuin vähäksi aikaa väliin. Muuten aivan tämmöinen sivukysymys, olit sä näillä rusettiluistelu jääradoilla niin kuin kuuntelemassa, että se onko sulla niin kuin sieltä jotain intoa tullut? No, en mä sano, että tämä intoa, mutta melkein luistelu jäi aina, kun tuli muutama
mä jaksen muistaa, mikä niillä oli kaksi levyä Hietalaiden paanalla. Niin. Ja tota, ei se ollut pelkkää, siellähän käytiin melkein joka ilta, kun sitten oli aina niitä levymusiikkia. Niin melkein luisteleminen jäi, kun ruvettiin kuuntelemaan. Mä en nyt muista niitä, mutta niitä kappaleiden nimeä, mutta Goodmania siellä kai oli ja joo, ja Armstrongia oli yksi levy, ja ei niitä montaa ollut kyllä. Mm. Harri Aaltonen siitä kertoo, että se on ollut hänellä niinku semmoinen kipinän antaja se. Joo, kyllä se osittain oli kyllä, että tai se oli jo mukana mun mielestä siinä. Enemmän se oli, että me radiosta yritettiin aamupuoleen yötä, niin saada joku noista Lontoon asemista. Tai joo. Ja tietysti Vaasassa oli sitten se hyvä puoli, että Ruotsi oli niin lähellä. Joo. Oliko se jo tuota sodan aikana näin? Siis oliko sodan aikana yhteyksiä Vaasasta Uumajaan tai mitä siellä nyt on sitten siinä maailman? Ei. Kyllä se oli sodan jälkeistä aikaa, mutta sikäli, että huonollakin toisella kuuli Ruotsin. Sieltä jotain, että, joo, kun siinä oli aava meri vaan välissä. Niin, että Tuure Ärling oli ihan tuttu jo sitten sillä, alkoi olla sillä lailla. Joo. No miten sitten, nyt päästään niihin instrumentteihin, kun se sitten se soittoinnostus, tai halu ruveta soittamaan alkoi, niin kuinka sodan aikana sitten instrumentteja sai? No mitään muuta mulla ei ollut kuin se, että mä sain tähän Suojeluskunnan klarinetin. Niin. Mihinkä ja kotona oli pianot. Ja joo, mihinkä asti sä sitten sillä Suojeluskunnan klarinetilla selvisi? No sitten kun hävittiin sotaan, niin meidän piti Suojeluskunnan omaisuus luovuttaa pois ja siinä meni klarinettikin. Aha. Joo, ja sitten mä ostin semmoista Gunnar Pulos-nimiseltä ravintolamuusikolta, joka säveltäjä ja pianoja. Soitti isän kanssa ravintolassa. Ja Oliko se tämä Yrjö vai? Yrjö Gunnarupulus. Joo, no sehän on sillä tavalla hieno yhtymäkohta nyt, että Gunnarupuloksen Yrjön orkesterin kappale Suomalainen rapsodia vuodelta 1929 on ensimmäinen, joka noin kansainvälisesti on noteerattu suomalaiseksi jazz-musiikiksi. Jääs. Joo, että en tiedä, sun isäsi ei ole siinä mukana. Se on 29 tehty, että se ei ollut siinä mukana, vaan siinä oli tämä kuopiolainen Hyvärinen oli pianossa, mutta tämä on muuten mielenkiintoinen. Siis tämä oli 40-luvulla, siis kun hän soitti Gunnarupuloksen kanssa. Joo. Muistatko, ketä muita siinä orkesterissa oli? Sen mä muistan, että yhteen aikaan olisi se sodan aika ja välirauhan aikana oli Theodor Rautavaara. Rautasen tekaaja, tai Rautanen. Ja sitten oli sellainen, mutta Jaana Sonk oli yksi. Joo. Hän oli saksalainen, joka sitten joutui lähtemään kyllä sitten pois. Kyllähän siellä oli aika paljon, muistaisi nyt yhtäkkiä näitä nimiä ja kaikkia, mutta ulkomuora muista, mutta kanssa hän soittivat kyllä eniten, koska he soittivat sitten kahdestaankin, mutta oli sitten tietysti sen ajan mukaisesti trio koko ajan. Joo, Ja muistan sen, että meillä kävi kyllä paljon esimerkiksi radio-orkesterin silloin, kun Gunnarupulos oli antanut, hänellähän oli saksofonikonserttikin. Joo. Ja se radio-orkesteri sen esitti, ja muistaakseni Rajula oli solistina siinä, että me kävi paljon meidän luona kyllä kylässä. Ja tuli seurattua sitä siltä puolelta, vaikka se oli semmoista enemmän konserttijatsia. Joo. No sait sä nyt sitten ensimmäiseksi instrumentiksi klarinetin vai fonin? Klarinetti tuli ja se, juuri tämän, niin kuin sanottu, tämän
tämän, tota, kun Eskil kieltäytyi siitä. Niin. Ja, niin, mutta siis tarkoitan siis sodan jälkeen, sen jälkeen, kun se oli luovutettu pois suojeluskunnalle. Niin, se, kunnanrepublikselta mä sain ostaa häneltä semmoisen... Ai niin, niinhän sä sanotkin. Joo, joo. Että semmoisen... Se ei ollut musta, vaan se oli tota, se mua hävetti aina, kun se ei ollut musta, vaan se oli semmoinen, mitähän, olikohan se omenapuuta vai, mutta se oli no. ruskea, hyvin alkeellinen, mutta joka tapauksessa silloin, kun ei saanut mistään, ei mistään musiikkikaupasta eikä mistään saanut, niin. Tota, että meni muutama vuosi ennen kuin mä sitten sain ostettua paremman kyllä, mutta sekään ei ollut nyt vielä mikään häppöinen, mutta hyvin vanha. Ja se oli systeemiltä niitä vanhoja koolettuja sitten se saksalaistyyppi. Joo. No koska fonit tuli kuvaa? Fonin mä sain sitten semmoisen, sekin oli kyllä tota, loppuun käytetty alttosaksofoni, että se tuli siinä 47-48. Yhdeltä vaasalliselta kaverilta, joka oli, se oli kai sukuperintöä tullut hänelle ja hän ei ollut kiinnostunut ja kuulin vaan siitä ja sitten. Mutta klarinetti pysyi kuitenkin, koska mä opiskelin ja pidin vähän, oikeastaan vähän kiinni siitä isän toteamus, että kouluorkesterissa saat soittaa kyllä, mutta tota, että ensiksi opiskelet tota klarinetin tekniikkaa ja sitten vasta rupeat tienaamaan. Hyvä neuvo. Siinä mielessä kyllä, että se tuli vähän perusteellisemmin. Ja sen takia mulle tuli niinku kaksi osaiseksi, että 46-16-vuotiaana Vaasan orkesterin kolmanteen klarinettiin. Jaha, onko se Haipuksen aikana vai? Ei, se oli Haasen aikana. No niin. Tiho sen Unton viereen, joka vainaa. Joo. Onko Unto kuollut? Joo. Eläis ne muut Tihosen pojat? Elävät, joo. Tästä Untosta mä voin kyllä sitä kertoa pikkusen enemmän, jos otan siinä Espanjan yhteydessä sitten. Joo. Joo, kerro vaan, koska Tihosethan kiinnostaa noin muut, ja tuskinpa niitä nyt saadaan heti kesken haastatelluksi, että ja oikeastaan kerro vaikka tähän väliin. Niin, tuota, se oli sillä lailla, että mä tulin niin kuin Unton viereen istumaan siitä. Ja mä en, niin kuin sanottu, ollut tanssiorkesterissa muuta kuin näissä koululaisissa orkesterissa, jossa oli sitten Eskil oli, Aatosen Harri oli. Ja Lyseon aikaisesta, niin sitten siellä oli muun muassa tämä, oli presidentin entinen adjutanttikin tämä Tuomisen Keijo pianossa. Meillä oli Cherokee-niminen bändi ja Aatosen Harrella oli muistaakseni Mölypois. Mölypois, joo. Ja siinä oli Lassilan Erkkikin oli mukana. Ja, joo. Ja, no tällä lailla sitten, mutta Tiosen veljekset, joita oli neljä, Antti ja tämä Unto ja sitten Jussi oli ja Manu. Manu, joo. Ja tuota, Takalan Erkki oli sitten rumpalina siinä. Joo. Ja no kun me istuttiin vierekkäin siinä, Untohan oli monipuolinen muusikko, hän soitti pianoa, että oli oikeastaan pääinstrumentti hänellä, ja, mutta soitti klarinettia ja saksofonia ja viulua niin kuin ne soitti kaikki. Joo. Ja sillä lailla me sitten istuttiin siinä vierekkäin ja heillä oli tämä Vodo-niminen. Joo, se oli muistaa hyvin. Oikein tota, se oli ehkä kaikista edelläkävijä, toi oikeastaan olikin edelläkävijä noin sovitetu tanssimusiikin. Semmoisessa, joo. Sitten oli Roksi, jolla oli, se oli enemmänkin tota, sitten oli semmoisen pikku swing-yhtyeen. Joo, siinä oli Westerbach ja Kuni. Kuni, Jalle ja Haldin oli. Joo, Haldin bassossa. Joo. Hyvä bändi muuten. Joo, se oli oikein. Ja sitten myöhemmin oli sitten Kimmo Louhelainenkin oli siinä tota, haitarissa. Se on hieno haitaristi. Joo, oli oikein.
Oletko kuunnellut sitä nauhaa, mikä vaan nousi? Joo, kyllä. Eikö se ole aika hyviä juttuja? On, tässä puhutaan Kimmo Louhelaisen Ruotsista lähettämästä nauhasta, johon hän oli teitä sieltä tuota 50-luvun alusta, ja ne on ihan kelvollista tavaraa. Joo, no sitten tuota, niin kuin sanottu, me oltiin siitä näistä. Niin, mun piti tästä tiosteveljeksistä vielä sikäli, että kun mä itse lähdin täältä sitten, kun ajattelin, että mä putsaan Suomen mullat jaloista, niin mä tiesin, että Unto on Fuengirolassa. Mm-hmm. Ja Musi soi siellä, mä sain semmoisia kautta tulevia terveisiä. Ja mä ajattelin, että no, jos mä jonnekin lähden, niin mä lähden sinne, missä nyt yksi tuttu muusikko on, niin siellä on jotakin ainakin on kivempaa sitten olla. Ja niin mä lähdin sinne 87 syyskuussa. Ja kun mä tulin sinne, mä melkein heti rupesin ottamaan yhteyttä. Mutta hän oli lähtenyt syyslomalle Vaasaan, jota reissulta hän ei sitten koskaan tullut takaisin. Ai jaha, siihen kävi. Että kun hän oli lähdössä takaisin, niin silloin sydänpuhtaus meni sitten. Mutta kaikki muut veljekset on vielä mukanakin musiikkitouluissa Vaasassa. Se oli hieno bändi se Voodoo. Siinä oli jatsia soitettaessa, oli 4 fonia ja komppi ja sitten joskus vibra ja klarinetti ja oli se 2 fonia ja komppi ja sitten ne soitti Wienervalssa ja 4 viululla ja kompilla. Se oli tosi upea bändi ja kansa sanoo sitä vuorooksi. Joo, niin. Ja ruotsalaisen Voodoo. Niin. Sitten heillä oli kans hyvät suhteet Ruotsiin, että ne saivat noita, muun muassa mä muistan, niillä oli kaikki Sesam-orkesterin sovitukset. Mm-hmm. Että niillä oli kyllä siihen aikaan, kun kaikki oli huonosti saatavissa, niin niillä oli esimerkiksi nuotisto, niillä oli ihan eturivissä, mä veikkaisin koko Suomessa. Joo. No niin, ollaan siellä kouluajoissa ja mainitsit, että teillä oli tämä koulubändi. Mitäs sen jälkeen tapahtuu? No itsellänihän se oli, että mä opiskelin ja mulla oli alusta lähtien oli opettajana Pärri Förrässin isä. Aha. Joo. Hänen vanha sotilassoittaja ja sitten Vaasan orkesterissa, että joskus me harjoiteltiin, tai minähän harjoittelin, Pärri hän oli silloin jo, hän oli 14-vuotiaana jo soittanut orkesterisäästöksellä ja Montinit-saadokset. Ja hänhän oli niin kuin Vaasan idoli. Ja muistan, kun me käytiin kuuntelemassa häntä, niin hänhän nyt otti kans levyltä kopsas, tai radiosta, Ruotsin radiosta ja levyltä kopsas kappaleita, koska ei niitä muuta silloin saanut. In the Moodinkin, niin se oli jotakin suurta, kun hän ensimmäistä tenorilla soitti ensimmäistä kertaa. Mä kuulin, kun tenorilla aloitetaan In the Moodin. Ja sitten piti tietysti kotona koettaa sitä alto-saksofonia, mutta jollakin lailla sitten, että ne oli niitä ensimmäisiä muistikuvia sitä. Joo, jatka vaan. Niin, että orkesteri oli mulle sitten, koska mä jatkoin vain opiskelua ja 46 mä lopetin jo sitten koulunkäynnin. Ja oli tarkoitus ruveta, niin kuin sanottu, ei ammattimuusikoksi, vaan päästä insinöörilinjalle, mutta eihän siitäkään tullut sitten loppujen lopuksi mitään, vaan mä pääsin sitten, arvoisin, se oli 49, niin mä kuulin, että Hämeenlinnan soittokuntaa voi päästä, kun siellä on niin vähän vakansseja, niin voi mahdollisesti päästä
asevelvollista suorittamaan ja pistin paperit vetämään ja niinhän mä pääsin sinne, että se, meitä oli siellä sitten, kaikki muut tuli melkein muistaakseni Tampereen työväensoittokunnan poikia ja mä Vaasasta siihen ja siellä mä sitten ensimmäistä kertaa kuulin oikein noin niin kuin luonnossa vähän parempaa jatsia eli Viitamäen poikien esityksiä ja silloin myös luonnossa tuota neekerijatsia eli Peanuts Hollandia. Joo. Mm. Ja tuota, sinnekin mun piti, koska mä olin alokkaana silloin ja soitto-oppilaana, niin eihän sinne ollut iltalomaa, niin piti puntata, että pääsi heidän konsertteihinsa. Mutta tällä on pikkuhiljaa sitä. Sitten me ruvettiin tietysti siellä Hämeenlinnassa. Siellä oli tuota Sihvosen kvintetti, johon mä pääsin soittamaan sitten klarinettia ja saksofonia. Ketä siinä oli muita? Oliko siinä tunnettuja jatsinimiä? No, ei siinä. Silmälä oli haitarissa. Se oli Forssan poikia. Joo. Mä en nyt tiedä, muistaa sinne vaihtokia. No oliko tällä Hämeenlinnan varuskuntasoittokunnalla, niin oliko sillä sisäistä jazzbändiä, niin kuin esimerkiksi Euse Malmsteenilla oli aikanaan ja monilla muilla on ollut? Kun sähän sanoit, että siellä oli tuo Peltola ja Aalto. No Jussi oli jo silloin soitti sitten tanssissa muun muassa Viitamäenkin kanssa. Joo. Että yritettiin siellä big bandiakin ja soitettiinkin big bandilla joskus noin leikissä omissa, mutta esimerkiksi nuotiston puute oli jo, että meillä ei ollut muuta kuin soittokuntanuotteja. Ja komppia tietysti oli vaikea saada. No siinä oli ainoastaan, että tuuballa basso ja, just, joo. Ja rummuthan oli tietysti kyllä. Mutta. No palasitko sieltä sitten Vaasaan vai? Joo. Ja silloin sitten aloitin kauppaopistossa Vaasassa ja silloin aloitettiin sitten Eskelin kanssa muun muassa niin Slickers-yhtye perustettiin ja se oli trio ja no siinä oli sitten vanhemman polven kaveri yksi Jaskari oli mukana siinä bassossa ja ei se oikein meidän jatsenkistä soitantaa oikein hyväksynyt ja no silloin sitten sanoin Vuosman Penalle, että Penahan soitti kitaraa ja haitaria noin niin kuin omaksi. Joo. Oli vähän, Kaito oli jo ostanut sitten niihin aikoihin pasunnankin, mutta se vähän ajatteli sitäkin. Mutta sanoi, että otan vaan basso, että nyt tarvittaisiin pääsit suoraan. Joo. Ja Laihialta käytiin ostamassa bassoilta yhdestä. Oikein hyvä basso sattui olemaankin vielä. Ja niin, siitä tuli sitten siitä. Mutta sitten me jatkettiin Zamba-nimisessä ihan puhtaasti tanssiorkesterin sen aikaa. Ja kun tämä nyt sitten loppui, tämä koulu siitä, niin sitten me perustin sitten EK. Kvintetin, joka sitten... Minäs vuonna se oli? Eiköhän se siinä 52 ollut. Joo. Ja 57 saakka, jolloin mä muutin sitten Helsinkiin. Ketäs siinä muuten soitti? Se oli Kurt Kuula oli kitarassa. Ja, loistavaa kitarassa. Ja sitten yksi Ylösen poika oli no Turussa nykyään. Oli haitarissa Olli ja sitten Härmän Ilpo rummuissa ja alkuaikana oli
Vuosmaan Penä, mutta Penäkin lähti sitten aika nopeasti silloin Helsinkiin. Joo. Ja hänen tilallensa tuli sitten erittäin sointu tarkka kaveri, Arno Wegelius. Joo. Joo, joka soitti Beckin kanssa. Joo, sitten. Joo. Että tällä lailla sitten jo täällä Helsingissä soitin Erkki Ahon orkesterin 57 lukuluksessa ja Kaivohuoneella, niin kun pojat oli päättänyt sitten, että kyllä me vielä yksi esitys soitetaan EK-yhtiölle, että ne oli ilmoittautunut tänne tai orkesterikilpailuihin. Ai jaha. 57. Niin, no niin, viimeisiä sen sortin kilpailuja. Joo. Aha, no osallistuitte sitten siihen? No joo, kyllä ne tuli vaan nyt tänä, vai oliko se niin kuin huomenna, mennään kilpailemaan. Niin, tänään tuli kaupunkiin. Joo. Ja, miten siinä kävi? No sikäli, että muutamalla pinnalla hävittiin kolmannen tilan, missä kuitenkin saatiin niin kuin yhtyeenä. Ja sitten Kurt ja minä saatiin niin kuin omissa instrumentissa solistipalkin. No. Nyt me vaihdetaan, käännetään puolta. Tässä vaan ehkä ehtii mahtua tuolta tämmöinen pieni kommentti, että se Kurt Kuulan kitaratekniikka oli kyllä siihen sen aikaiseksi musta aika kovaa luokkaa. Että se oli ihan niin kuin häkän veroista, paitsi että se sävelet ei ollut ihan niin blue note ja täynnä kuin häkällä. Ne. Mutta se oli. Mut nyt käännetään nauha. Joo, ollaan siis Erkki Karjalaisen haastattelussa 19.8. B-puolella ja päädytty vuoteen 57, jolloin EK-kvintetti osallistui orkesterikilpailuihin. Mitäs sitten sen jälkeen tapahtui? No, se oli toisin sanoen 57 kevät. Ja no, se oli vähän liian rankkaa sitten, mutta mä olin avioeron vuoksi, niin oli tienattava ja mä olin päivätyössä Keskolla tuolla Katajanokalla ja illat sitten kello 2 saakka soitettiin. No eihän se tuolla kaivohuoneella, no eihän semmoista jaksanut sitten, mun oli pakko sitten jo toukokuussa. Silloin mä menin Bu Aalruutiin. Sanoi itseni irti sieltä ja no ei hänelläkään ollut paljon keikkaa siinä, että se ei päässyt paljon pitemmällä siinä taloudellisessa mielessä. Sitten soitin Ahvenaisen kanssa jonkun kuukauden siinä ja sitten Ossi Runne pyysi tuuraamaan tuolla noin viikkokeikoille, koska hän oli poissa monta kertaa niistä. Ja sitten mun onnekseni lasasempena joutui lähtemään armeijaan ja mä pääsin pruuvisoittoon Ronni Krankkiin sitten. Jaha. Siitä tulikin hieno kausi. Ja siitä se sitten mä pääsin oikeastaan tietämään mitä oikein, niin kuinka se käytännössä oikein sitten tämmöinen vähän paremman jatsin soittaminen tarkoittaa ja mitä se vaatii. Ja siinä oli Jörgen ja alussa ei ollut vielä Jörgen. Silloin oli ensiksi oli Lintusen Santtu siinä. Ai niin, joo. Ja Nuussemi, niin se oli vielä silloin Saksassa. Joo. Ja se tuli sitten, oli Maria Weberin orkesterissa. Joo. Ja sitten hän tuli ja sitten hän lopetti, niin sitten haettiin uutta trumpetistia ja silloin oli Jörgen jäänyt Suomeen, joo. Steffen Al Stefanon orkesterista. Joo. Ja niin tuli Jörgen siihen sitten kuvioon mukaan. Ja siinä oli sitten Lasasen Pena. Pena oli silloin poissa, että mä soitin tenoria sitten ja Jonessoni Katsu tuli baritoni. Aha. Ja sitten kun Pena tuli armeijasta takaisin, niin
mä siirryin baritoniin. Ja, joo. Ja sitten, alussa oli Ruohosen Kaitsuoli bassossa, mutta sitten myöhemmin tuli tota Vallennuksen Pärre. Pärre, joo. Ja Mäkelän Olli Mäkelän rummuus. Se oli se semmoinen mini big band, joo, niin jossa tuota, oli klarinetti topissa ja sitten oli blokko koodeilla haitarin välissä ja sitten baritonin botnessa. Niin se kuulosti kyllä erittäin hyvältä. Joo, ja sitten beisiä ja kaikkea. Joo, kyllä ne kaikki se oli. Mä tehtiin RCA:lla muistaakseni yksi levykin ihan, että eiköhän se nimeksi tullut mini big band. Niin se taisi olla, joo. Joo. Kyllä, mä oon sitä soittanut vissiin kaikki ne biisit eri pakinoissa, koska se on niin kuin hyvä esimerkki siitä, mitä hyvällä idealla ja sovituksella saa aikaa. No sitten, mitä sen jälkeen? No se oli sitten, taas tuli sitten lääkärin väliin siihen, että kun mä muistan, se oli 61 helmikuuta muistaakseni, kun rupesi vähän noin terveys reistamaan. Meilläkin kuoli esimerkiksi siinä helmikuussa, niin meillä oli 26 keikkaa. Ja sitten mä olin poismassa sähkössä, sitten hoidin tätä instrumenttia maahantuontia ja sitten markkinointia. Niin tämä lääkäri sanoi sitten, että kyllähän on kuullut semmoisesta, että kynttilää poltetaan molemmista päistä, mutta te poltatte myös keskeltä. Jaa. Että nyt täytyy tehdä valinta, joo, joko soittaminen tai sitten päivätyö. Ja, joo. Ja mun oli tehtävä, niin kuin sanottu, ratkaisuja. Mä ajattelin sitten, että no, mä jään pohjoismaisen sähköön. Ja sittenhän mä jäin pois Ronnin bändistä ja olin puoli vuotta soittamatta. Ja aloitin sen jälkeen sitten, että tuli Erkki Ertama syksyllä sitten. Mm-hmm. Siinä mä olin jonkun aikaa, kunnes sittenhän niitä tuli erilaisia yhtyeitä, mutta Lindströmin Ekin kanssa se sitten tuli yksi pruuvi, tai tulis mä tuuraamaan ensiksi, vai oliko se pruuvi, kai se oli molempia sitten. Niin, niin. Ja sitten mä olinkin Lindströmin Ekin kanssa muutaman vuoden, kunnes sitten Katri Helenalle perustettiin, tai pohjoismaista sähköstä sanottiin, että sille likalle pitäisi saada yhtyä. Joo. Ja siihen mä sitten kokosin, siihen tuli Hakkaraisen Veikko ja Tirkkosen Pete ja Auvisen Martti ja minä sitten. Ja sen jälkeen sitten on vähän niin kuin ollut niin kuin freelance, ollut Grönin Empun kanssa ja Markus Allania ja monta muuta sitten. Joo. Ja sitten, koska sä jäit PSOsta pois? 69. Joo. Ja sen jälkeen perustin omat. Niin, mikä se firma sulla oli? Musiikkimarkkinointi, semmoinen maahantuonti ja tukkuliike. Joo. Kuinka kauan sitä tarinaa kesti? Se oli OPEKin öljykriisiin saakka, 74. Joo. Sitten alkoi tämä ulkomaalaistuminen, sanotaan niin, että mä silloin lähdin ensimmäistä kertaa Majorkalle, mutta sekin oli, mä tulin sieltä pois sitten jo puolen vuoden kuluttua. Mm. Se ei lähtenyt menemään se ravintola, mihinkä mä menin siellä. No nyt tässä on päästy jo aika pitkälle, että ollaan näitä pää- ja sivuammatteja käsitelty. Mikä se on sitten tämän muusikon työn kuva, että oletko säveltänyt, sovittanut, opettanut ja niin päin pois? No jos oikeastaan lähtee siitä, että mä oon kaikkia kyllä joutunut tekemään, siis sekä sovittamaankin, mutta ei mitään oikein noin päätoimisesti, että sitä nyt olisi oikein,
voinut sanoa, että mä oon sovittaja, enkä mä oon säveltäjä, enkä mä oon studiomuusikko, koska mulla teki aina toi päivähomma. Mutta kaikessa mä oon ollut kyllä mukana. Joo. Mutta en mitenkään noin, että se olisi ollut mitenkään etualalla. Mites radio- ja TV-duunit, elokuvat? No radio ja radiossa mä oon ollut sikäli, että esimerkiksi mä oon ollut alusta, milloin Spede aloitti niitä omia ruljansiriihiä, niin. Että mä hoidin musiikin niihin. Joo. Ja sen tyyppisiä mä oon tehnyt muitakin sitten. Joo. Mutta vielä enemmän tietysti on ollut yhtenä orkesterin jäsenenä. Joo. Ja samatenhan meillä oli Lindströmin Erikin bändissä niin erilaisia, oltiin papukaijaohjelmissa housebändinä ja sitten oli noin Risto. Oliko Nicole silloin rummuissa? Joo, oli silloin. Joo, niin mä muistan. Joo, niin oli. Hyvä rumpaa. No olisin muistanutkaan, jos et olisi sanonut, niin. Siitä on niin aikaa. Ja sitten oltiin Lindströmiäkin kanssa, siellä oli niitä rulettia ja vanariristoja ja Erkki Miikailin. Joo, niitä TV-ohjelmia. Joo, tuommoisissahan sitä nyt on ollut. Joo. No mitäs jatsin kannalta merkittäviä levytyksiä sä voisit mainita? Sieltä Ronnin bändistä ehkä parhaat, vai onko vielä muita? Jossa sun sooloja esimerkiksi olisi kuultavissa? No ei siinä Mallinen, ei mun oikeastaan, mä en ole solistitehtäviin joutunut levyllä kyllä oikeastaan. Mallisellakin oli yksi, mutta siinä mä soitin vaan niin kuin yhtyessä baritonia. Se on vahinko, koska siinä Kimmo Louhelaisen lähettämässä nauhassa, niin esimerkiksi siellä Louhelaisen keittiössä soitetut, varsinkin tämä Yesterday, niin kyllä se musta osoitti, että olisi ollut kyllä kovastikin mahdollisuuksia. Aaltosen Harjolla on yksi tunnelmasta toiseen, vai mikä semmoinen kasetti, jossa on, siellä on useita, siellä on aina kaksi kappaletta. Tämä meidän kaksi kappaletta, se tarkoitti muistaakseni siinä on yhdestä Vaasan radiolla tehdystä 3 vartin jatso-ohjelmasta. Niin oli otettu Moonlight in Vermont ja sitten ja oliko se Cry Me a River. Joo. Onko ne niin kuin kaupallisessa levityksessä niitä Harrin omia? Joo. Semmoinenhan täytyy saada tuonne jatsoarkistoon. Ja siinä on monta muutakin Suomesta. Jokaiselta on aika kaksi niin kerättä. Joo, just. Sehän on, täytyykin Harrilta semmoinen perätä. No, mitäs sä sanoisit tuosta yhteiskunnan ja jatsin suhteista? Minkälaisena sä oot kokenut sen niin yleisen mielipiteen ja yleisön suhtautumisen ja valtiovallan suhtautumisen jatsiin? Niin se on kyllä niin laajakantainen, sitä nyt on. Jos nyt ajatellaan jatsoa, no itse asiassa se elää, jos se on eläkseen, vaikka sille ei annettaisi mitään tukea. Niin. Sen on nähty ainakin siitä. Joo, kyllä. Kyllä. Mutta tämähän on, jos se nyt jotakin tarvitsee niin kuin pynttäystä, niin se tukea, niin mun mielestä toi on jo paljon, kun tuommoinen Oulun kylän jatsopisto, sille annetaan enemmän ja enemmän arvostusta, samaten kuin että se on otettu Sibelius Akatemiassa jo opetusohjelmaa. Se, minkä niin kuin sinäkin olet varmasti huomannut, että se vissi modernin aalto, joka Bebopin jälkeen tuli, niin
ei se kai, että olisi jäänyt henkiin, vaikka sitä olisi tuettu kuinka. Niin, joo. Mutta vanha iloinen swing ja Dixie, se tulee, se on paikkansa niin kuin luon, mulla on se tuskin, se tulee sillä lailla, että siitä nyt leipänsä kukaan tulisi saamaan. Mutta niin se on, en mä nyt odota oikeastaan enempää kuin se, että se opiskelumahdollisuudet on nykyisellä ja ne mitä mä oon tavannut näistä nuoristakin, niin kyllähän ne on jo lähtökuopat on niillä ja sen kuulee jo niiden otteista, että kyllä ne pojat osaa jo. Joo, ne on ihan eri tähdellä. On. Joo. Et se on vähän meikäläisillä, on vaikka jotkut teistä on päässyt aika pitkällekin, niin kyllähän siinä aika paljon sitä on tässä meidän polvessa, että soitetaan mieluummin kuin hyvin. Joo. Ja sittenhän on, sitähän voi, jos ajatellaan, niin kuin me molemmat ollaan Pohjanmaalta, niin jos vedetään viiva, tai mennään niin kuin Seinäjoki-Vaasan rataa pitkin, niin kyllä jos siinä voi, ja meidän kouluaikoihin, niin melkein voi sanoa, että mitä lähemmäksi Vaasaa tulee, niin ja sitä ruotsalaista opiskelupiiriä, niin Laihian kohdalta ja Tuovilan välistä, niin siinä tulee vissi raja. Tangon raja. Niin. Että niin kuin Pena tuossa meidän jats-nauhassa silloin sanoi, että kun me oltiin, kun me Kurikassa vai missä me oltiin soittamassa, niin tietysti hän siihen aikaan sitä mielellään soitti aina vähän jotakin jamipiisejä enemmän kuin saa ja oli luvallista, niin kun siellä joku oli tullut sanomaan Penalle, että kyllä pojat soitit tähän justi. Justi, joo. Että kyllä Suomi on ihan selvästi semmoisten, niitä on semmoisia saarikkeita, missä sitä kuitenkin ihmeellistä kyllä, niin kuin sunkin ympäristössä siellä, oliko Halla-puolella paljon muita sitten kuin Hebejä? Joo, ei ollut. Niin, mutta Kauhavan vieressä, niin siellä oli kaksi B-kokoonpanoa, siis kaksi kolmenfonia ja trumpetin bändiä, jotka kilpaili keskenään. Että se on jännästi se menee. Se on kai vähän sitten niistä ihmisistä kiinni, jotka siellä touhuvat. No joo, tässä kuule, näin päästiin hyvän matkaa Suomen jatsin historiaa tietyltä osalta eteenpäin. Että kiitoksia vaan ja toivotan sulle jatsarkistonkin puolesta niin kuin terveyttä ja hyvää elämää siellä etelässä. Niin, saisiko siitä etelästä vielä sanoa? Ai niin, se, joo, nauhan on tilaa, että anna tulla. Ei, mä vaan ajattelin, mä jätin sikäli, että jos tuosta, siellä on todennut oikein selvästi, kuinka kun mä oon sekä omalla yhtiölläni soittanut ihan humppa tangotanssia siellä Fuengirollisen Suomalan puitteissa, ja sitten on soittanut, siellä oli Chicagosta laulaja, neekerityttö, oikein hyvä estraaditaiteilija ja oikein pätevä pianisti, belgialainen Louis Fiers, jolloin tango ja humppa, niin se on jäänyt ihan, ja siitä huomaa, kuinka se yleisö, ne jotka on käynyt kuuntelmassa mua silloin, kun mä soitan humppailtoja siellä Suomessa, niin ne, miksi et sä soita meidän musiikkia? Ja sitten kun tulee Suomesta, tulee turistiakin, että no nythän sä oot oikeassa ympäristössä. Silloin kun sä soitat jatsia. Niin. Ja
tälle kai, että ei voi mitään. Se on niin selvästi ihmisten oma maku, että ne joko hyväksyy tai ne eivät. Joo, että joo. Sillä, se on tuolla Espanjassa kyllä tullut niin selvästi esille, että tämä vaan ajattelin, että lisäyksenä siitä, mikä on. Mutta ja siellä on tosiaan myös semmoisia paikkoja, missä tosiaan on, niin kuin meilläkin on ollut siellä esiintymässä ihan Alice Babsista lähtien. Joo. Niin kyllä se arvostetaan, mutta suomalaisen se perus mentaliteetti kyllä kuitenkin on slaavilaisvoittoinen ja vaikeamielisyys, joka kyllä, kyllä. Ei niin sovi tähän jats. Mutta sitten on kerta kaikkiaan sitten niitä jatsfaneja, jotka kyllä. Mites espanjalaiset siellä rannikolla? Niin kyllä, se on vähemmistö heilläkin. Joo, joo. Ne on ne latinalaiset maat, joo. Niin ne ei oikein ole jatsmaita. Sillä lailla. No onko suomalaiset jatsmuusikot tunkeutumassa sinne jammailemaan lomillaan? Olen siellä käynyt, olisi tässä vuosi sitten pitkästä aikaa, niin soitettiin yhdessä niin Haapaho Unskin kanssa. Ai jaha, se oli purjehdusreissulla siellä, joo. Ja tehän olitte yhdessä paljon. Joo, Unskihan soitti mun bändissä 50-51 J.H. Quintetissä siellä Pohjanmaalla. Ja sitten kun mä tulin Muusikkojen liittoon, niin mä suosittelin Olli Hämeelle Unskia, ja siitähän alkoi Unskin uraa sitten siellä Hämeen bändissä. Joo, että kyllä siellä on, ja sitten eihän mä ole sitä sillä lailla, nytkin toista kertaa tulee Jaso, Jazz Society, Big Band sinne, nyt lokakuussa toinen päivä tulevat sinne, ja siellä tehdään sitten luultavasti näin niin kuin jats-mielessä jonkinlaista historiaa, että se on puhdas jaso-messut, eli jumalanpalvelus jatsin merkeissä. Ahaa, kato vaan. Veli-Pekka Toiviainen sitten on mukana siinä. Joo. Tämä on semmoinen haasteellinen, Henrikssonin Ramin kanssa ollaan sitä, että mä luulen, että pojat on ottanut sen kyllä ihan tosissaan, että se. Ja sitten on gaalatanssit ja klubit, konsertti, että siitä toivottavasti siitä tulee semmoinen traditio, että siellä saataisiin semmoinen pienoinen ehkä jatsviikko niin, siellä rannikossa. Niin, että silloin kun sanotaan lokakuu on vielä siellä semmoinen kesäkuukausi, että voisi pistää suomalaiset jatsmuusikot lomaa. Joo. Niille nurkille ja sitten järjestettäisiin siellä. Joo, tämähän kuulostaa hyvältä. Joo, semmoinen ajatus mulla on kyllä, että tämä on nyt toinen kerta, kun Jaso tulee sinne. Ja ensimmäinen kerta meni oikein hyvin sekä taloudellisesti, että ei mitään kultakaivosta tietystikään, mutta kuitenkin. Että joo. No, jatsarkisto voisi täällä päässä olla yhteys. Kyllä, eli, ehdottomasti. Hommattaisiin ne bändit ja systeemit, että lähdetään tekemään yhteistyötä. Ihan totta. Okei, okay. Näissä kiitos. Kiitos. No hei. Hei.